No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelin videoiden pariin. Ja tänään vuorossa Farming Simulator P17 pelistä mappi Oregon Springs kakkososa. Videon numerolla 1676. Tänään siis on 4.10. Tavoitteena on, että tämän videon julkaisen jo 6.10. eli yli huomenna. Olisi yksi paikka vapaana. Ajattelin, että sen tämän... Mutta sitä ennen kuin me menemme tuonne Oregonin pariin, niin katsotaanpas, tähän on tullut tämmöinen peli. Farming Simulator 19 juuri äsken ostin. Tai siis ostin tämän pelin, mutta tätähän ei nyt saa vielä, koska tämä julkaistaan 20. marraskuuta vai 21. Tästä ei pääse alemmas katsomaan, että koska julkaista. Se siinä ostopaikassa oli arveltu, että 20. marraskuuta olisi julkaisupäivä tälle pelille. Ja, mutta ostin tämä ennakkoon, 34,90 maksoin tästä pelistä tällä Steamissä, koska voi olla tuosta DVD-levyn myöskin sitten itselle tänne kotiin toiseen koneeseen, mutta toiselle kiintolevylle. Mutta kun DVD:stä on niin paljon vaikeampi tehdä näitä videoita, niin siksi täällä Steamista on helpompi, niin ostan täällä oman videoiden tekoa varten. Niin. Nyt sitten on varmistus 19 myös hankittu, niin. Tähän ei voi 15 varmistusta ostaa, kun mun tässä samalla tietokoneella jo se peli laitettuna sieltä DVD:ltä tänne, niin se ei pysty varmaan kahta laittaa. Joo. Noin, tämmöstä. Mennäänpä, mutta nyt tätä ei pei, koska 19 ei vielä toimi, niin menen pelaamaan 324 tuntia pelata. Meillä tarvitsisi tässä pelissä saada 50 possua, 30 lammasta ja 20 noita koreja, joilla on tehty 3 pointsin tähän tämä 3 pisteen kori pitäisi heittää basketballolla. Ja sitten tommonen varmeis, joku varvoilit, mikähän toi on, helppi. Yksi, joku auttaa jotain, en tiedä. Ei tiedä, kaikki muut. Viisi saavutus tekemättä ja kyllä. No niin, lähdetään katsoa Oregonista. Tuskin sinne tehdään noista saadaan saavutuksia, että onko tää paskepallokenttääkään. Mutta Konfesvalleissa. Joo, Oregon Springsi kakkososa ja katsotaan, onko tämä peli semmonen, että tämä vielä jatkaa vai tuleeko tämänkin tilille joku muu. Aika näyttää tästä ja tästä näin. Munhan piti varmistua 15 koodista lataa kotiseudusta 6. osa tai Windows 10, niin ihan musta ruutu oli tässä eilen, niin en saanut sitten YouTubeen laitettua teille sitä videota, vaan täytyy kuvata uusia. Nyt olen huomannut, että asetukset oli väärin laitettu, kun oli monitorikaappauksella, kun tämä DVD:llä pelattu varmaan se 15 koodi vaatii ihan erilaisen pelikaappauksen, että semmoisen tehdä. Laitoin samanlaiset, kun pelaan se FS15 koodia myöskin tuolla Windows 7 Pro kiitolevyn kautta toista sarjaa, niin laitoin samalla tietokoneella, laitoin sitten samat ja samalla studiolla, niin laitoin sitten samanlaiset asetukset myös tänne, niin siis sille FS15-koodipeleille. Niin niin eiköhän se seuraavan kerran kun kuvaa, niin myöskin kotiseudusta saada video, mutta olisi ollut kiva nähdä teille katsella sitä, aika jännä video tuli, mutta ei voi mitään musta ruutu, niin sinne paljon ääni kuuluu, mutta en vittin laittaa YouTubeen sellaista videoa. Kun ei kuvaakaan ole. Kuva on tärkeä asia. Kun nyt saa päästä joskus tähän peliin, tähänkin peliin, että kestää lataa, te varmaan näette lataa, loading. Aikaa menee tässä. Tää lataaminen tässä pelissä on kestää, te tiedätte itse, kun teillä on itse sama peli. Monelo. Joo.
Ehkä kaikille ei ole, mutta aika useilla on. FS517 Oregon Springsi 2-osa ja videon numero on siis 1676 ja tulee ilmestymään yli huomenna tavoitteena ainakin. Jos vaan lataustietokone toimii. Nythän sain Semptorin toimimaan, kun otin sieltä vieraan käyttäjän profiilin pois kokonaan käytöstä, ettei pysty ilman kirjautumista pääsemään tietokoneelle, niin heti alkoi toimimaan paremmin. En tiedä sitten, olisiko netistä joku taho. Siinä oli, kun Sense-palvelu oli siinä vallannut sen vieraspaikan, niin ei päässyt sinne itse sisään enää kirjautumaan sinne. Tai siis sinne päässyt, niin otin pois kokonaan, alkoi toimia. Semptronikin toimii, sai eilenkin 4 videoa, kun latasin sen jälkeen. Mutta nyt mennään pelaamaan tätä F17 peliä, uskon, että tätä varmasti katsotaan. Tämä on semmoinen peli. No niin. Oregon olisi vuorossa tänään sitten. Oregon Spring 17, tämä on varmaan tää, ei mulla ole muita katsomuksia. Pelattu edellisen kerran 14. tammikuuta 2018. Aika pitkä aika. 14. tammikuuta. Oregon Springs. Katsotaan millainen peli on, että päätetään sitten joka... Että jos tuntuu jossain vaiheessa, että peli ei enää oikein ole motivaatio, niin sitten vaihdetaan mappi toiseen, mutta niin kauan pelataan näitäkin mappeja, kun niitä on motivaatio minulla pelata. Siitähän se aina vähän riippuu, onko minulla motivaatio. Niin, ulos kai tarkemmin mennä traktorilla edelleen, kun jää lämmityslait edelleen korjaamatta. No, täytyy katsoa, jos tänä syksynä tulee lämpösiä, niin sitten voi korjaa. Oho, mitäs pele? Me ollaan jossain kotitaloa, niinhän me yleensä ollaan. Mikäs lasten liukumäki siinä on? Minkälainen putinki tää on? Tämmönen tönne. Oi, kun tuommoinen autokin, joka ei toimi. Tätä autoa ei vaan voi ajaa. Ei. Ja sit on takimainen auto. Toimiiks tää? Ei tääkään toimi. Mitäs autoja näin tämmösen, kun ei voi ajaa edes? Ei eestä painaa, ei vaan tapahdu. En pääse autoon. Autoja pitäis tähän ajaa vielä oma auto lisää. Putinkin tässä on vielä omalla autolle paikka. Kai se pitää sit ajaa. Tässä on hyppiä. Doi. Spaseja heilutellaan. Noin hypittiin vähän trampoliinissa. Ja niin, sitä vaan tehdään. Se kai trampoliini on. Mikäs tää liukumäki? Onks tää täppäitä, kun tänne kiivetään? Vai mistä ei jää? Katolle kiipis. Lapsi hyppii katolle. Juu. No niin, missä me ollaan? Nelosalue on mun. Täytyy mennä... Pääseis tuolta muuten tuolta taloa. Mä oon tästä talo. Onks tää joku tie, josta mä pääsen sitten tuonne maatilapuolelle? Oi, täällä on auki. Täällähän on toinen tie. Tää talous lähtee tästä. Ei se lähekään tuota toinen tie. Ei siinä ole mitään ovea. Siinä on tosi, että se pääsee kulkee. Tuo pystyykö tuolla mukaan kulkee täällä sisäpuolella? Tää väittää, että tässä voi kulkee. Joo, se täytyy uskoa. Siitä tosiaan pystyy kulkemaan. En ajatella koskaan tällä. Tää jumii. Tää. Tännepäin ei pysty sitten. Tää toi vaan. Mikäs tää on? Tää pääsee tännepäin jotenkin. Täälläkin on joku juttu. Tää pääsee tänne. Mut me avetaan autotallia, me teetään aukastua. Täällä on joku pyykkiä tehnyt. Pyykkien narulla on pyykit. Kyllä. Samanlaiset pyykit muuten kuin FS15. Ja pyykit muuttunut yhtään. Sama muoti ove. Täälläkin on ovia. Täällä on salaovet. Tää takanakin on ovia. Tää tulee lisää. Täällä on varmaan enemmän asukkaita kuin 2. Työväkisiä tietysti. Takana. Tässä saa kans istumaan mennä. Tässä voi seisoa, se on pöydällä. Tää jännä. Mitä ihmettä. Eikö toi meidän maatila? Toihan on meidän maatila. Miksi tää on
tää maantie, tää joku yleinen tie, mä vitti ja auton alla vielä. Mies täältä. Aika iso aita. Iso on aita, tästä ei pääse. No mä sanon auto, menee jo! Olis tuot tulee toinen, olis jääny alle, kun siellä kävelee tielle. Puita voi vaan kaataa. Oi joo, tämähän on hankala vähän, kun tää tie menee tehdä tänne laitaan asti. Älkää tulko autot, nyt ei saa tulla autot, mun pitää päästä tuot tulee auto. Huhhuh, pääsinpä senkis tuota tänne, tonne tänne. Mitäs mulla täällä on? Nelospellot on mun. Rahaa ei oo enempää. Pankki, antaa lainaa. Jes tää. Täällä on koneita myydä, kattokaa pois. Täällä on koneenmyyntipaikka, täällä auton sisällä kotona. Se on nettikauppaa. Ihmiset hakee. Täällähän mun auto on. Jäänyt tänne. Se pitäis siellä kotipihas olla, että sitten kun pelistä niin tota... Sitten kun pelistä, niin... Oi oi, tuli kolari. Pitää nurjastella. Traktoria päitin kora yläri. Ei sinne päin. Tää oli kauhean liikenne. Miten tästä voi mennä tonne, kun tuossa on keltainen viiva? Miten pitäis mun käydä kääntämässä jossain kaukana? Tää voi olla tähän varmaan. Nyt mullakin auto tää. Nyt. Tää tehdään mun tuon oma auto tähän. Eihän se ole hyvä, että tässä on vaan muitten auto. Oikeastaan se olisi pitänyt jäädä tohon tielle. Näinhän ne muutkin ajaa keskellä tietä. Tää. Toisaalta pitäispä siihen ajaa. Oh, niin vähän pitkäksi. Oi oi. No näinpä saa lähtemään täältä sitten, että ajan tähän. No nyt on, kaikkien autot on siinä. Mä voin ajaa reiluna ihmisenä tuohon ruohikolle. Oman autoni, siinä on nyt vaimon auto ja mun vanha romuauto ja sitten tota uusi auto. Toi on vaimon auto toi. Vai onko mun vaimo auto? Rekisterissä on. Nyt mä tiedän, siitä on viety, poliisi vienyt rekisterin. Tässäkään rekisteriä. Nää on ihan rekisterimättömiä autoja. Onks tää muillakaan rekisteri, onks sullakaan rekistereitä siinä autossa? Ei, nää on ilman rekistereit. Nää on ihme porukkaa, täällä on ei tiedä ketä ovat, kun ei ole rekistereitä, ei tollakaan. Kummallista. No, mennäänpä sitten. Tapulaattori tonne, mikä tapulaattori? Ah, täällä on viljan kärryn ajaminen. Mä oon oltu viljapuineen. Mä en tiedä yhtään mitä mä oon tehnyt viimeksi. Täälläkin on viljaa täällä täysin. Täällä on kolmas traktori. Täällä on puimurilla pelto odottamassa rypsivin valmistumista, joka ei ole vielä valmista. Viereiseen pelloon hetkinen, sano putkin. Onko toi mun pelto? Toi, ei oo. Siinä olisi ollut pelto valmis. Tässä ei ole. No, ei voi mitään. Voin mä nopeuttaakin, mutta antaan tuolla vielä. Tässäkö mun koneet oli? Mitäs peltotilanne sitten on? Oh, mulla on kolmas pelto. Ykköspelto. Onks nois muuten viljat valmiit? Nois ykkösis, kolmosis, nelonen, 15, 17. Mulla on pakko kattoo. Ettei käy kalvaten. No mitä hitsiä perunaa? Heh, perunaa. Tossa on vehnää tossa kolmet pellolla. Se on mun. Kokeillaan sit tosta. Ei ne on raakoja. Noi on vielä vihreä. Toi on lähimmä toi viitonen. Toikin on raaka toi pelto vielä. Olishan tää, mut kun mulla ei rahaa ostaa noit varmaankaan rahattomaa. Rahaa toin olen. Missä on pankki? En tiedä. Vaikee sanoo. Mä käännän näköinen mappi kyllä kieltämättä. Tarviis isoja ruutuja, siis peltoja. Oi oi, niitä on lannotettu. Tääkin kannattais pitää lannotteen. Onks mulla missään lannin mun rahaa?
missä? Onks missään vannotet? Tästä. Missään lannotetta? Lannoitetta. Niin, mutta saadaan... Niin, mut kyllähän nykyäänhän tää toimii näin tää pankki. Ei tää missään pankkiin tarvi mennä. Ei tässä saa mitään, kun vitsi on vielä ottanut 300 000 euroa. Ei tää mitään saanut. Täällä olisi viljet, viekää auringon hukkaan, mihin viedään, mulla olisi... Hei, nyt mä tiedän, mä myyn tota tavaraa. Näissä on peräkärryys tavaraa. Tässäkin on 18 000 lisää ohraa. Saaks jostain ohraa lisää, missä se on... Missä se on siilo? Tuolla jotain siilo. Onks noi... Onko noin siiloja? Mä haluan täällä mennä. Eihän tää vittu jaksaa vetää tää venti. Mikä romu tää? Voimat loppuu. Ois pakko katsoa minkälaisia pikkurotkuja nää on. Minkälaisia mun rakkerit on. Tossa on teho 143, 145, 110. Kapatu toi kukee 40, toi kukee 40. Ehkä on 40. Toi punainen olisi kaikki vahvi. Okei. Eihän tää rutku jaksanut vetää edes. Annetaan vaihdetaan. Vähän vielä. No joo, se saa siitä. 100 heppaa. No on paljon enemmän kuin oikeassa elämässä, mutta tässä pelissä ei. Olisi parempi olla vähän vahvempi rattori teidän mäki. Äkään mikään vahva on. No eskinen. Meidän on päästä tänne, onko nää viljä siivoja, minä tiedän. Otetaan siivoja. Onko nää jotain? Mistä teiltä tietää, mitä ne se on? Tuntuu oikein, että sitä on paina. Täällä kauko viljä siivoja. Mä toiseen puolelle ne siivot. Tiedän toiseen puolelle, nyt mä tiedän. No tuolla näitä lehmille vai? Mäkää tuu kautus nyt. Minä menen nyt. Tähän varmaan pitää ajaa alle. Tonnekin saa ajaa alle, mutta siellä on vähän hankala ajaa, kun se on betoni estetty. Nyt se tuli. Ei siinä kyllä paljon saanut sitä ohraa laitettua. Mikä mä myyn tän ohra? Näemme tänne vaan. Täällä on lisää tilaa, tänne saisi tulla koneet. Viljavirrokoneet. Tulee tietää tuo puoleen. Jaha, mihinkään sitä viisi. Nyt pitää katsoa, missä se on, kun rahat on ihan loppu, 93 vaan. Oh. No en tiedä, helppo pois. Ei se auta helppi nyt tästä, vaan mitään. Me pitää katsoa, mistä, mihinkä me ohrat myydään. Os Pacific Rainista saa parhaan hinnan, tai sitten Blue Espline Feelistä. Okei, okay. Missä semmoset on? Missä se on Pacific Big Rhine, tuolla kaupan vieressä. Tai Pueb, no ennen sinne asti jaksaa ajaa. Pacificilla ajetaan tosta tietä suoraan tonne päin, tuota mistä ne autot menee, ja sitten kurvataan tosta tonne päin. Sitten etelää. No joo, mennään siihen kautta suoraan. Mennään kaksi väliä suoraan, okei. Okay. Lähdetään sailemaan. Tää on vähän hidas tää Pacific. Tää on vähän hidas, mutta sinne on vähän matkaa, mutta meidän on pakko vielä saada rahaa. 93 ei paljon tehdä. Näin se meneekin varmaan oikeastakaan vittu jalkaa tuossa peltojen poikki, kun ei tiedä, jos se tulee ojia vastaan, onkaan niissä ojia. Kaikissa mapeissa ei on, niin... No, se on toi paikallistie tietysti, jos menisi tuosta huviksi ajaisi. Tuo on kauheet risteys. Pääseekö tästä oikossa? Ei se kauhean. Mitä tuo kasvi on? Kauhean.
pitää ajahtaa. Siihen ei näytä raktoria katsos. Se on valkoisia noin laskut maksut. Mistä saa peltoja ostaa? Mitä se ostaa kun 93? 93 eurolla ei voi ostella. Hätä kattelee. Tästä saa edes 21 tonnia. Mä jostain. En muista enää. Mikä tää on? Paikka. Tää on meidän possutila tuolla. Me voidaan takatulossa käydä katsomassa possutilamme. Ei meillä ole lehmätila tuolla etelässä. Mitä hitsiä? Lehmät on etelässä ja missä lampaat sitten on? Onks tässä edes lampaat? Lampaat on, ei kun, mitä ne varnikanat on tuolla? Lampaat on tuolla. Oho, tuolla on meidän lehmät. Meillä on mones haaras nää maatila. Onks tää se tie, mistä on piti mennä? Ei on oikein. On se sopille. Tullaan takaisin katsomaan possupaikka seuraava kerran. Oho. Kaikki paikat, miksei ne vois olla samassa? Paikka pomppaa. Ei nyt vaan ole. Tuolako se myyti vai? Tää alkuu ihan varmaan kiva. Tänne kun mä mennäs. Onks tää se grindin paikka? No tää se on. Ja siellä lukee Pacific Grind. Siellähän se ylhänä lukee Oregonen Linksin Pacific Grind. Oho, tustaa sinne mennäänkin. Mun mielestä mennään harhaa. Tustaa toi Vilja siihen. Vilja Ritilä on. Siihen. Viila. Näin tulee rahaa. Kiitos, kiitos raha. Kiitos, kiitos köyhälle tänne. Oli aika köyhä. 93. Ottaa kun kattoo kiinni. Ottaa veilta. Ei ole kauheat matka. Tuolla on maailma. Ei olekaan nyt kuita. Nämä on ollut tuolla maatilanne. Täällä on paljon, porukkaa töissä täällä myllyllä. Ja taka, täällä on monta autollista porukkaa. Täällä on 7 työntekijää. Ja se joku on tullut 2 tyyppiä. Sama kuin yksi enemmän. Joo, mennään katsomaan meidän toi. Siinä on tuossa kauppa. Ai. Meillä. No voi helposti väärä kakkinen mukana. Jos pitää etutila. Nyt pitäis voi jää toisen kerran. Mun piti ostaa etu toi. Kannattaa jättää tänne koti lehmätilalle tää peräkärry, koska en mukana tässä kotiin rahaa. Mä tarvisin ihan oikeesti semmosen lannutus. Tää on hyvä viedä tänne. Mä en tiedä onko lannutus missään vai. Tämmönen paikka mun lehmä sikatila piti sanoa. Tämmönen paikka täällä. Mä etän tän peräkärryn tähän, ettei se kato mitään. Onpa. Hei, mitäs noi jo? Mitä? Mulla on sikoja. Mä oon peli laittanut mulle nää varmaan tänne. Täällä on sikoja, kattokaa vaikka. Täällä on sijat jo valmiin. Nöffi. Oli pikku yllätys, sijat oli valmiina. Nyt on pakko katsoa yksi asia ennen kuin mennään. Mitä mukaan mulle yhtään sikaa? Mitä sikoja noi on? Koriste sikoja! Täällä ei yhtään sikaa mulla. Ei mulla ole eläimiä. No jotain muut. Joku muu pitää sikansa mun rahassa. Ei täällä ole mitään. No, ei voi mitään. Mennään Ei, noi on mun sikoja. Ne on jonkun muun sikoja. Ne on varmaan muiden sikoja. Siis oli sellainen. Huvieraan sikoja. No, meidän täytyy ostaa lannotin. Wertzineri nyt. Tämmönen. Että me saadaan lannottaa noit pellot. Eihän mä pysty ostamaan tommoset Wertzineriä. Tähän maksaa enemmän. Eiks mulla tässä mapissa ei oo. Mitä mapi on? No, otetaan tämmönen halvempi sitten. Ei tässä mulla auta. Kai tälläkin jotain lannottaa. Ei se ollut semmoinen, ei ollut edes rahaa. Mistä mä tulen takaisin?
tulat kaitu siellä peräkärryllä. Tää on kyllä aika hieno nappi, täytyy myöntää. En täällä ainakaan poistaa tätä nappia. Ai siistin näköinen, tuonne maisemat on tosi hyvä näköisiä. Mennään takaisin sille kaupalle. Täällä on nyt saa kauppa täysimmäksi. Ensin vaan, että jos ajat kotiin asti, niin siinä menee niin paljon aikaa. Meidän täytyisi mennä... Meillä ei ole yhtään lannotettu peltoja. Meidän täytyisi mennä tätä. Tässä on vaan yksi ongelma nyt, kun mulla on toi veltsineri tilanne. Eikä meillä ole tässä papissa ilmeisesti niitä modeja, niin mä pystyn tuota rakentamaan semmosia. Tässä ei ole semmosia. Vai onkohan ne vakiovarusteena? Modeja. Mä en tiedä. Mä voin kattoo, että onko se. Missä se on semmonen? Mä tapaan, jos se on tapaan. Tuollahan se on. Tää on kenttä. Katsotaan, onko meillä semmoista onko täällä semmoista rakennuksessa semmoista vaihtoehtoa, mistä voi lannoitteet panna, ostaa semmoista. Vai onko ne modeja? Mitä täytyy ostaa tähän. Joskus laittaa tulevaisuudessa ominaisuus, että semmoinen säiliö, että mistä saa suoraan ostaa lannoitteita siemenet. Joka kotitilalle semmoinen, ettei tarvitse hakee. No en mä tiedä, tarvitsi mennä. Näissäkin on ihan tarpeeksi. No niin pieni säiliö, ettei tähän mene. Kova homma hakee kaupalta noita meidän. Hetkinen. Mähän voisin... En mä voikaan tehdä, kun tässä on etunostolaitetta, niin en voi tehdä. Mennään se ostaa toiset tavallaisempa etunostolaitteeseen. Jos mä olen jäänyt kaksi kerrallaan, niin tästä olisi, että tarvitsisi käydä hakemassa niin usein tuon vannon. On niin pitkä matka tänne kauaksi. Ja heittäis, sehän olisi hyvä semmoseen isompiakin mallia, että on kaksi olisi. Pitäisiköhän mun huviksi ajaa tottia, että mitä tää menee. Tää rattoo. No siitäkin pääsee melkein kotiin. Mä voin ihan huviksi mennä tästä. Mennään tästä, katsotaan vähän maisemia. Täällä ei aina katso autoja vastaan metsässä. Mäntiä voi ehkä kaataa. Tää vaikuttaa aika hienoa mapea kieltämättä. Tää näyttää tää Oregonin. Oregon. Brinks, siis sieltä Oregonit, mikä tulee mukaan, niin se on sieltä pohjoisessa. Siellä Yhdysvaltain Kanadan vastaiseen rajaa se Oregon. Tää on sieltä tehty jostain. Tämmöset maisemat siellä Oregonissa. Aika siistin näköistä. Kylmää seutuahan se Oregon on. Niitä joka on Keski-Euroopan korkealla. Maatila. Pääseekö tästä läpi? Voi päästä kiinni. Ei oo meidän pelko, tuossa on kuin heinänormi alue. Mennään sit pitkin. Tässä näin, tää varmaan ojia. Jos se on, niin paita ojaa. Tästä mennään tätä. Ei jaksa kiertää. Laita, niin me ei päästä siitä. Yli, niin mä päästään tänne maantien eteen lyönti pikkusen matkaa puolella. Ihan se, kun tässä on tuossa on. Saas puolelle pitemmin matka kiertää. Mikä me mennään? Mitäs puimuria? No niin, sitten sanotte, että se olisi ollut se 15, missä se puimuri olisi. Mä olen suoraan ajanut vaan, niin olisin päässyt sen 15 pellolle. Voi mun
puimari vai? Se tää se puimari? Tää ei oo mun. Tulee auto tänne. On joku kaahareita. Kaks samanlaista pelkkää. Onks tää mun pelko? Tässäkö mun pelko on? Missä puimari? Tuolla mä puimari. Lais, muuta päin tää alkaa lannottaa. Mä olisin, että haluan lannottaa sitä. Nimittäin jos tähän aikaan vielä, ennen kuin se valmistuu lannottaa, niin mä saan tuplasadon tähän. Mutta jos mä en lannota tätä nyt, niin mä en saa tuplasta. Näin pääse lannottaa, kun mä yhtäisin. Tätä ei kyllä näe nyt mitään. Tää pitää antaa mennä automaan. Ei sitä osaa lannottaa paljon. Se on niin lähellä tuot maantiet. Vaikuttaa sitä maantietään tähän. Mistä osaa ajaa lannottaa olenkaan? Onko tää naapurin pelto? En ymmärrä, että mitä tää tapahtuu. No, lannotetaan sitten käsin täällä. Ihan sama. Hähää, mä oon ainakin ovella, mä osaan lannottaa itse. Jos näitä peltoja ei enää voi lannottaa, kun on näin pitkällä. Mä ajan tää ristiin rastiin. Peltoa pitkin. En mä tiedä mihin siellä vilja menee, lannote menee. Näkyykö tässä mitään tapahtuvaa, jos mä laitan, ei se näe tosta. Tästä kattokaa. Ei sinne mitään vielä sinne vielä tule. Ei sitä edes ole lannottaa näitä peltoja. Mä oon ajanut tää ympyrää. Mitä pitäis näkyä jo vähintään tässä vajaa tällä. Eiks mukaan voi lannottaa tätä omaa peltoonsa. Mitä ihmettä, ei tänne tuu mitään. Mä oon tässä ajanut, tässä pitäis nyt näkyä sinisenä, tässä semmonen sininen kaista. Ei oo mitään kaistaa missään. Mitäs peltoja meidän muita olisi? No, ei oo. Otetaan se pois. Mennään kattoo joku toinen peltomme. Tuo kolmannen on meidän pelto. Se on tota... Ei se suunta ollut. Ei sielläkin joku 17. Mennään tuonne kolmoselle. Katsotaan olisiko siellä pelloa tota... mahdollisuus lannottaa. Tää pelto. Toi pelto oli tota ilmeisesti. Tää pelto. Tää lannottaa. Kokeillaan. Onks nää lannotettuja jo nää pellot? On mitä? Sekä kyllä tähän väliin mitään muutoksia tulee, että olisiko nää kertaalle valmista. Ei edes mitään auttanut, tää lannote on ihan hukkaan mennyttä. Tullaan. Se meidän koti on. Tullaan. Ei saatu sitten sitäkään lannote. Neljä on meiti. Joo. Nyt ei auta muu kuin nopeuttaa peliä. Koska ei tässä ole mitään tekemistä muuta. Yläämmekkä ei ole omia. Ei ollut, ei. Ja lannottaminen meni pieleen. Aloitan tän tähän tämän lannottimen. Tää rahat meni tässä hiukkaan. Ihan turhaa osti. Ja ostinko turhaa, mutta tällä hetkellä ostin. Joo, pannaan sitä tota, nopeus tähän peliin. 120. Nonni. Noipa. Nyt on 120. Nyt tulee vähän nopeammin. Niin meidän täytyisi oikeastaan, niin missäs mun... Ai niin, joo, kun mulla jäi se...
peräkärry, toisessa on viljaa. Peräkärry sinne, tonne, sinne meidän possutilalle. Nyt et hakee perä, olis peräkärry possutila tässä suunnassa. Ei. Ei ollut tässä suunnassa possutila, mutta lähti väärään suuntaan. Ei samannäköisiä nää suunnat. Possut on toisessa suunnassa ja hiiret on toisessa suunnassa. No mennään hakee possutilaa, että se peräkärry laajaksi on. Oikastaa tästä naapurin perunamaan yli. Naapurin perunamaan yli. Se on jotain, jotain kumiperunoista kaikunut ja tota jotain heitä yhtään välitä vaikka traktorilla yli. Mä oikastin tuossa lyhentää matkaa. Ehkä tässä se oija. Tässä mä oikastan mihin haluaa. Eikä. Ei ihan ehkä haluaa, vaivaa pystyy jostain. Tuolla on lampi. Sinne ei varmaan pääse. Harmaa, niin se on säätä. Minä ajattelin, mikä on hyvä. Täällä päästää ennen tonne. Oi, ja nämä autot on nopeampia kuin mun raktorit. Ajaa varmaan. Niin lähti toiseen suuntaan, missä se mun peräkärry on. Tuo on mun possutarha varmaan, mikä mun pitää hommaa possut. Omat possut. Possuset, mukavia olette. Possuset. No niin, tuolla on jonkun muun possuja. Mennään sitten takaisin. Mistäspä me tultiin? Jäljistä päätelen tuota tietä. Tää meni ihan... Oho, mikäs pomppu? Pomppia siinä. Täältä me varmaan tultiin sitten, kun jäljet osoitti tänne päin. Minä nyt oletan, että täältä tultiin. Joo. Pitää mennä tuonne 15 pelolle asti. Ja on meidän rypsit. Toivottavasti ne ei ole oranssina silloin, kun mennään. Tai pilaa. Jos joku justiin... tilanne tää oikein on. Näin ois. Kierreali aika muuten menee pilalle viljat. No niin, mennään silti sinne 15 pellolle ensiksi ennen kuin aletaan puinit. Yksi viljelyä puiraan. Tuo noin pilaantuna naurin, että vaan pitäis sinne puida. Mutta ei se oo mun ongelma, kun ei se oo mun pelto. Tää on mun pelto tää viereen, niin mitähän tos muuten on? Mitä nää on? Oho, maissiahan nää. Mitäs tutun näköisiä tämmösiä vihreitä, kun ihan komat maissit oli. Kauhean kova ajan olla. Oi oi, taas tuli kovaa. Just eri väistä, kun toi kaahari olisi tullut päälle. Ne kaaharit. No niin, täällä on meidän pelto. 15 on jotain. Pitäis olla toi. Paalain tai joku. Mä en tiedä jaksetaanko me. Saaks tän piukulla? Saaks tän? Niin, mut eihän se rypsis vaikuta. Se rypsis vaikuta. No,
Me voitais tehdä semmonen, että vedetään tästä näin päin, että tosta lähdetään vaikka tosta kohdin. Varmaan laittaa sen suoraan, tarvitsee. Hei. Tää menee ihan mihin itse huvittaa. Tää pitää itse laittaa nämä ihan ton pohjois-etelä suuntaan. Tää onkin tämmönen mappi, että tästä tää lähtee ihan mihin huvittaa. Tää pitää antaa mennä siihen suuntaan, mihin mä laittaa pohjois-etelä suuntaan. Antaa se mennä siinä. Ja vähän sivuu sitä, ettei se törmä tähän. Joo, puhutaan siitä. Mä oon varmaan ostanut tän puivorin täällä siinä niillä rahoilla. Joku hieno, mä se oli joku muija pui. Mikä näkeneen tämmönen. Oletko hyvä puima? Osaako nainen ajaa puimaria? Tää nainen ainakin saa. Ja meillä töissä joku työntekijä. Niin, se on kuuma varmaan. Kuuma päivä. Niin, semmonen asikan puikone. Nää naiset pois, jos ei olisi tämmöistä puimaria. Tällainen rovun pois kukaan. Kuuntele, mitä se tää puuhastelee tässä naisen profiilispäällistelee tää sun silmiä sisällä. Sisällä. Tämmönen puimori. Mitäs teet? En pitäis sä nytkään hiljokkaan ajat ympäri. Miks et sä oot päätyy asti ajannu? Tää täytyy viimeistellä tää puimorityyppi. Nää puiminit näyttää olevan vähän tämmösiä. Tää jätetään puinista joku pala puimatta. Tässä joutui katkaistaan niin tähän luvaa, ettei omisteta peltoa. No, ei se mitään. Mä voin itse tehdä loput päällisin puolisin puistet edes. Joo. Hyvä. Menee tonne päin. Se voi mennä tässä edes takaisin. Niin. Mä sitten puhuin loput. Toisaalta se on hyvä, niin ei mene tuonne maantielle kääntymään. Mä voin vaikka toisella. Toisella kolmannella raktorilla. Mitäs täällä on? Täälläkin on ohraa. Se puhuin, niin kuin se oli sieltä naapurin pihan. Vähänkään peräkärryä paljon maharu. Mä voisin tehdä nyt siis semmosen ratkaisun, että no yksi puitraktori, mä haluaisin myydä sen vaan poistaa kaupalta, se on täällä etämyyntinä. Siinä on nyt 100-hepponen moottori. Nyt siihen kohdalla. Aika lähellä. Noin. Joo. Puhuta siellä. Tai sitten niitä ei voi lannottaa, kun ne ei ole mun vielä kylvyksessä ollut. Mä itse olen kylvännyt. Lähetään viemään tää vilja. Tää ohra sinne samaan paikkaan, missä äsken oltiin. Se on tarkka ruorkana. Tästä suunnasta, tuolla kun se on se kraini myymälä. Tästä suunnasta kun me mennään tässä kaikkien naapurien peltojen yli, niin päästään suoraan sinne. Mennään tosta vaan läpi. Ei me jakseta kieltää. Tää on joku maissipelto. Tää menee niin paljon aikaa. Toivotaan, että ei törmätä mehkää ojaa. Tähän menee, se ei ole näkynyt ojia. Viisas tästä sitten näitten läpi, en tiedä mitä nää on, mutta mennään tästä läpi vaan suorittajalta, näin ei pidä tehdä.
koska oikeassa elämässähän ei käy niin, että tää vilja ei ole samannäköistä sieltä, mistä tultiin. Meidän täytyy mennä tästä, ei voin päästä tuosta aivasta yli. Aika hyvin muuten päästiin. Siinä on vähän joku nokkeella. Aivan niin portin kautta kieltä. Menis liian kauan aikaa ajella siellä maantiellä, kun se on niitä hurjastavia autoilijoita. Semmosia. Tähän laitetaan. Joo. Tää on ihan hyvä. Tai sitten meidän täytyy ostaa isommat peräkärryt. Aika avuttomat käyrit on. Paljon 15 000, niin toisekin mahtuu 21 000. Mitä me voi ajaa sitä tässä joku yhdessä? Mitä oli kuunnellut? Tuossa on koneiden paikka. Yritän nää peräkärryt tässä kohden pois ja lähtee vähän kauemmaksi. Ei me raktoria nyt voida myydä vaihtaa. Ei niin saataisiin vähän sieltä. Pois. Peräkärryt. Onkin tää vähän isommat peräkärryt. Se on niin paljon menee aikaa näissä ajoista. Ja tommoset, eiku. Ja on tommoset käyt siinä. Taisko tommoset joskini? Taksaako tää raktori vetää nyt joskini? Eikä oikein muita oo, kun mä tässä ei oo. Tässä ei oo moille, tässä ei oo. Jos mä otan noit joskinit. 31 tonnin käyt. Saa se raktori vaihtaa isompaa, jos on. Paikohan oikee. Alkaa muuten saa raktorin sintaa. Tästä 72 ja tosta jos 82 ja noin rahat mukaan, niin 82 ja 84 ja 164 000. Mitäs muuta rojua meillä on semmos, millä ei tee mitään tää. Tempo. Toi ei olekaan varmaan kylvökone. Se on tommonen maissin kylvökone. No, pidetään se vaikka vielä. No. Tää oli se 110 000 raktorilla jo vistaa. Ja tän tehon, tän, no ei vielä myy. Tää mikä mulla on täällä on 172 000. Joo. No. Sitten meillä on pakko myöhä, me ollaan nyt täällä. Meillä on tää peräkärryt, mut meillä on tää raktoria, ei me tätä haluta. Meillä on nyt tota. Mä ajattelin, että taisko se same, mut. Oho, me saatais tommonen. Ei ihan saada tota. Massikan tommoset raktori, 6 tonnia puuttuu. 210. Ei. Mitä me mietäis pois? Mietäis toi tempo pois ja me sitten kuitenkaan jakseta kylvää niitä maisseja. Aha, ne ostaa uudelleen. Meillä olis 212 000. Me voitais ottaa tommonen, mutta kuuma. Mikä seuraava massikkaa? Ai ai, 249 000. Ei varmaan. Tossa on kyllä se etunestolaitteet. Lamborghini. Mutta jos me ostetaan näin isoja koneita, niin me voitais.
tuossa olisi 210 000, ei mennä valtaraista. Massikkamiehen pitäisi olla massikka. Mä arvasin, että tässä on näitä päivitysjuttuja. 210 hevosvoimaa, 240, vieläks on? Oi joo, monta tässä oli. Ilahti nopeasti. Eikö ne menee niin nopeasti? Mikä nyt on ongelma? Mikä tässä on ongelma? Ei saa sitä, tätä. 280, paljon maksaa. Sato, me just ei riittää rahat. 280 teppä, tää me otetaan. 280 hevosvoimaa. Ei oo paha. Raha ei kyllä jäänyt. Nyt meillä on raktori, millä mennä kotiin. Missä meidän raktori on? Sitten törttäröä paljon kello on. Mä 10 minuuttia kelsi. Missä se on raktori, rektori? Missä mun raktori on? Ostinhan mä ne peräkärryt menisi. Ja me täällä laittaakaan niitä videoja sinne niihin. Ferguson. Mä kirjoitan joskus kahden tässä, että on ihan läpällä. Joku luulee, että hei, se ei tiedä, että se on yksi Ferguson. Se luulee, että se on Ferguson. Ei se niin ole. Kyllä mä tiedän. Vaan mulla itselläkin. Nyt tiedän, että on yksi S niis, mutta se on niin kiva kirjoittaa se kahden S:llä. Kauheista liittämistä. Tää on kyllä liittyminen enemmän kuin mulla. Siistiä. Nyt jaksaa vetää joskinin kärryä. Ai siisti, tämä on traktori. Parempi meidän kylällä ei varmaan kellään ole näin hieno traktori oikeassa elämässä. Ei edes naapurius maajus sillä. En tiedä, onko sillä tämmöstä traktorimassikkaa. 208 hevosvoimasta. En oikein jaksa uskoa, että on. Saa vetää 30 tonnin kärryä. En ole nähnyt tämmösiä peräkärryjä niitä ikinä pellolla. Mistä mä menen kotiin? Mistä mä pääsen kotiin? Mä tulin niin. Mä olisin mennä sinne, missä se oli se. Pääseekö tosta 15 tietä? Mähän pääsen tosta sinne varmaan. Joo, eiköhän tässä ole. Meillä on 8 minuuttia aikaa. Tätä ensimmäistä tuntiakin vielä. Nyt on kunnossa. Että nyt ajetaan tuonne. Minä tulen tietä pitkin tänne. Kysyn vähän jotenkin. No niin. Tässä kohden tehdään tallennus. Varmuustallennus. Ja se varmaan vilkkuu jo. Jäädään tää sinne. Toivotaan, että se mahtuu se aisa tänne, tai siis se torvi. Joku sanoo putkeksi, mutta sehän on torvi. Se on torvinen. Hehehe. Siinkin äijä saatana. Mennäs tänne. Kuka torvinen on? Joku toinen torvinen, jotain tunnen, on ihan hyvä tyyppi. Se politiikko torvinen on ihan periseistä. Se on ihan niinku nimensä mukaisesti torvinen. Pääsen tästä tänne ajamaan. Aika hulppeet näköä, täytyy sanoa. Täällä se on hyvä massikan ajellaan, massiavajus. Tuolla raktori, se kuivuri on tuonne. Sinnekö se on pysähtynyt? Tarvitsee toisen pojan peräkäänne pois täältä. Tai kahdella. Jos se loppuu tilaa, niin sitten se on loppu. En mä usko. Tai se on eri miljaa pannaan. Täällä. Hyvin mahtu, kattokaa. Se mahtu sinne alle. Nyt on kyllä hieno näky, siisti. Kaksi massikkaa. Kyllä voi olla hieno. Kaksi hienoa massikkaa. Tuommoinen oikea selmässäkin tosi siistiä, kun olisi tollaset. Okei, jos ikinä rahaa, jos ei lotos voita. Tai jos
Arpa voi tosta saa. Tosin en tiedä arpajaisista, riittäisikö niistenkään rahat näihin traktoreihin Suomessa ostamiseen. Suomessa niin kovat vedot. Ihme kuski toi työmiehen työnainen, se että vilja tuli sinne maahan. Siisti joskin, niin kattokaa kolmella akselilla, onko TE-puimu peräkärrys, kolme akselia, mulle ei oo, mutta onko teillä? Mitäs meillä sitten muuta teltoja oli? Missähän päin se olisi se tota se, oliko se kolmosen, onko se toi pelto tuolla? Ja voi mennä tota tänne. Mistä peltoa mä olin? Aikaisemmin. Se oli varmaan toi pelto. Tän pelon kun mä aikaisemmin tulin. Täällä jossa on nää viljat. Nää jotka pitäis paalaa. Tää 17. Niin tää on pelto. Paljonhan tos maksas pelto. Joo, 5 minuuttia aikaa. Tota noin niin. Mä pyörin 550 tonnia Simoni kuule, nyt kuule vanha Simo Collinsi. Nyt on iso raha, sulla meinaat haluta 6 hehtaaria, 550 000, tää on 100 000 euroa melkein hehtaari. Täällä maksaa pellot. Joo. Eivät silti maksa kuin 1000 euroa tonnia, euroa litraa. Mitäs nyt on tapahtunut? Sitä tulee tonne jäänyt. Hei. Nainen on lähtenyt kotiin. Mitäs se nainen kotiin on lähtenyt? Puimuri jättänyt päälle ja lähtenyt kotiin. Minä sitten puhin tämän reunan tästä, kun ei kerro ketään täällä paikalla. Tää tie, niin se pysähtyy kaikkiaan. Kerran ja ympäri mittamaan. Aika vaan loppuu. Hemmättä kesken tässä nyt. Tää Oregonin yliohjelta mappia. En nyt näin näkyviin vaihda tätä mappia. Tässä on tekemistä. Tää on mukavan tasasta pelot. Isoja loppuja. Tää on semmonen kolme. Me tästä saadaan hyvä sarja. Jatketaan ensi vuonnakin vielä Oregonissa. Amerikan trukkiikin on tulossa toi Oregonin osavaltio mukaan siinä Amerikan trukkiin. Euroopan Eurotruck simulaattoripeli on tulossa. Amerikan truck simulaattori. Eurotruck kuormautopeli on tulossa. Suomi Eesti, Latvia ja Liettua ja Pietarin alue. Sitten tämän syksyn aikana. Varmaan ostan ne mukaan niistä videoita. Sitten ne tulee mukaan. Painee vähän. Ajo hauvee taas. Niin kuin nytkään ei ajanut ja kaikki. Mutta lähellekään, mutta silti. Se on ensi vuonna taas. Kuka vuosi aikaa. Joo, pannaan tästä vähän tänne. Mä haluan vaikka vetää tonne päin, että jos lähtis tosta niittämään.
niin, nyt taas tyttö toista enää miestä. Joku, mikäs tänne tuli? Tänne tuli mies, että no tyttö ei enää enää, se lähti pois koko ajan. Se on viilepaitainen nainen. Niin, lojamaa. Se voi joutua, että itse korjaa tän, jos ei se osaa kääntyä. Joo, aika vähän rypsistä olleen kiloja, kun mä sanon, no, ehkä se ei ole silleen, se väittää, että olisi lannutettu, mutta ei se ole lannutettu. Eikä se saanut lannutettua. Joo, aika on loppu tavallaan, mutta otetaan vähän yliaikaa tähän, ettei. Ei nyt ihan heti lopeteta tässä. Ei paljon oteta yliaikaa, mutta... Tää keski jätetään, kun ei tätä tehtäisi, niin tehdään koko peltoa muutenkaan tulimaan. Muut viljot ei valmiit tässä onneksi. On se aika peltoa. Yhden puimurin, jos olisi vaikka kolme puimuria, tässä olisikin jo. Meillä on rahaa ostella niitä kolmea. Toisaalta jostain... Oi joo, nyt se taas pysäytti. Ja päätti työmies pois. Jos se nyt pitäis sitten vaikka, tää meni ihan vinoa tää puhe. Pitää laittaa suunta taas tähän kisoon suuntaan. Joo, me näihin näkymiin sitten lopetellaan tää. Tällä kertaa Oregon Springsin kakkososa ja edellinen osahan oli tammikuussa. Nyt on lokakuu ja 9 kuukautta mennyt ja vähän on kauan mennyt, vaikka kesällä ei ehdi tekee, niin paljon on ehtinyt tänne. Joo, no, tästä tuli tänään video. Aina jostain ei tuu ja jostain tulee. Kun on paljon pelejä, niin ei ehdi kaikkia pelaa joka päivä. Niin 1676 videonumero paljonissa. 7 Oregon Springs 2 ja Massika 6. Kiittää nyt seurasta ja näkemiin.